Onko mitään järkeä uskoa Jumalaan? Tässä kuudennessa osassa pohditaan, mikä merkitys on Jeesuksella. Viime kerta päättyi siihen, että Jeesus on loppujen lopuksi koko Raamattuun nähden avain. Mutta onko Jeesus ylipäätänsä ollut olemassa? Tätähän joskus halutaan kiistää. Siis vakavasti ottaen mikään tiede ei ole sitä mieltä, että Jeesus ei ole ollut olemassa, koska kyllä hän on historiallinen henkilö ja juutalaiset sen tunnistavat ja myöntävät, vaikka eivät Jeesuksen jumaluuteen ja messiaanisuuteen uskokaan. Mutta nykyisin yksi ja toinen jopa väittää, että tämä ei olisi kovin faktaa ja sen takia täytyy pikkuisen perustella. Jeesuksesta on tietenkin Raamatussa aika perusteelliset kuvaukset, eikä niitä ole mitään erityistä syytä epäillä, mutta jos haluaisi epäillä, niin Josefus on Jeesuksen aikalainen, samalla vuosisadalla elänyt juutalainen historioitsija, joka ei ole tietenkään mikään kristitty. Ja hän mainitsee Jeesuksen kahdessa eri yhteydessä, melkein ohimennen toisessa, niin että Jeesuksen olemassaolo vahvistuu tätäkin kautta. Roomalaisissa teksteissä mainitaan Jeesuksesta ja muutama arkeologinen löytö tulee hyvin lähelle häntä. Esimerkiksi tämä kivi, jossa lukee Pontius Pilatuksen nimi, Tiberium Pontius Pilatus Prefectus Jude, maaherra, joka tuomitsi Jeesuksen kuolemaan, jonka nimi lausutaan meidän uskon tunnustuksessamme, ristiinnaulittiin Pontius Pilatuksen aikana. Historiallinen henkilö ja hänen nimensä tuossa kivessä. Ylipappi Kaifas oli Jeesusta tuomitsemessa ollut juutalainen ylipappi ja hänen luuarkkunsa on löydetty, ovatpa luut siellä sisällä olleet, joten nämä Jeesuksen kärsimyshistorian kaksi päähenkilöä, niin ne ovat ikään kuin tutkijoiden työpöydällä tällä hetkellä. Sen lisäksi on löydetty ristiinnaulitun kantapään luu, siinä on naula kantapään läpi, joka puhuu lähinnä siitä, että kyllä Jeesuksen aikana tämä tappamiskeino oli käytössä, kyllä me sen muutenkin tiesimme, mutta tämäkin löytö muistuttaa Jeesuksesta. Jeesus on siis historiallinen henkilö, sitä ei ole mitään erityistä syytä epäillä. Tässä on sitten viitte erääseen kertomukseen, jossa muuan mies kuulemma tarinan mukaan meni kristityn piispan luokse kysymään, että hän haluaisi perustaa uuden uskonnon, mitä hänen kannattaisi tehdä. Piispa vastasi, teidän pitäisi ensin kuolla uskonne puolesta ja sen jälkeen nousta kuolleista. Muuta ei tarvita. Kovin argumentti Raamatun puolesta on siis Jeesus, sillä jos hän todella on sitä, mitä hän sanoo olevansa, siis Jumalan poika, Messias, maailmanvapahtaja, niin silloin mikään ei voi olla tärkeämpää ja merkittävämpää kuin hän. Jos hän sitten ei ole sitä, niin tämä on maailman suurin huijaus. Mutta jos hän on noussut kuolleista, niin on ikään kuin kaikkein lopullisin sinetti tähän Jeesus-kysymykseen ja koko Raamattuun. No onko hän? Tiedehän ei varsinaisesti ihmeitä pysty todistamaan, ihmeet ovat ihmeitä. Ja tämä on sitä. Mutta aika vahvat perusteet tunnetusti ovat. Nimittäin hauta, johon Jeesus laitettiin, oli pääsiäisaamuna tyhjä, sen vastustajatkin myönsivät. Tässä kuvassa on roomalaisaikainen hauta, ei Jeesuksen hauta, sillä se on aikanaan jo rikottu. Sen paikka kyllä tiedetään, se on siellä Pyhänhaudan kirkon kupolin alla. Mutta tämä on saman aikakauden hauta. Jeesuksen hautaa ei kukaan voinut osoittaa, että siellä olisi ollut ruumista, se oli tyhjä. Eli johonkin ruumis oli kadonnut. Nämä vastustajat olivat sitä mieltä, että se oli varastettu.
No se on aika epätodennäköinen selitys. Nimittäin oli tosi paljon silminnäkijöitä siitä, että Jeesus nähtiin. Ja kolmantena tässä rivissä on opetuslapsissa tapahtunut muutos. Siis jos Jeesuksen ruumis olisi ollut sängyn alla, niin eivät ne olisi kuoleman pelkäävät opetuslapset lähteneet sunnuntai-aamuna julistamaan kaduille ylösnousemusta. Siis vain ylösnousemus saattoi tehdä tämän huikean muutoksen. Sitä paitsi, mistä ylösnousemususko olisi syntynyt, jos ei olisi ylösnousemusta? Ei semmoisia keksitä. Ei sitä edes vanhassa testamentissa juuri puhuta. Se oli selviö, siksi sitä kerrottiin. Ja viimeisenä on tässä listassa, sapatista tuli sunnuntai. Sapatti on vanhassa testamentissa aivan keskeinen. Se on Jumalan säädös, sitä ei voi muuttaa. Mutta nyt tapahtui jotakin sellaista, joka muutti pyhäpäivän. Näiden seikkojen perusteella Jeesuksen ylösnousemus on poikkeuksellisen hyvin dokumentoitu. Ja tämän mukana oikeastaan kristinusko seisoo ja kaatuu, ja siis pysy pystyssä tänä päivänä.